ihan pikkupojasta asti on meinannut, että yrityksen jossain kohtaa perustan. Sitten sitä tavallaan toimii jo silloin 18-vuotiaana ennen kuin yritystä perustin, niin mä touhusin sillä lailla paljon noita remontteja, että me mentiin suoraan asiakkaille ja ne maksoi niin kuin palkka.fin kautta meidän palkan. Eli me toimittiin tavallaan jo yrittäjinä ja mulla oli semmoinen kokenut timpuri, kenen kanssa mä tein niitä hommia ja sillä oli jo sitä omaa verkostoa, ketkä osti sitten siltä sen palvelun niin kuin sen palkka.fin kautta. Ja... Joo, eli Järkisairaus Oy-yritys ja tehdään omakotitalon ja pienet taloyhtiöt, kattoremontteja. Ja ei ollut ihan tarkoitus silloin, mä olin 21-vuotias silloin, kun yritys on tullut ennakkoperintärekisteriin. Niin ei ollut tarkoitus vielä niin aikaisin perustaa, mutta sitten kuitenkin jotenkin se kipinä oli niin vahva, että yritys oli 2,5 kuukautta vanha, niin tuli ensimmäinen työntekijä. Jälkeenpäin kun miettii, niin siinä on ehkä onni se just, että on ollut niin nuori ja sitten on ottanutkin ehkä riskejä siinä, että kyllähän sitten kantapään kautta oppi sitten sinä vuonna, kun sitten sinä vuonna meillä muistaakseni oli jo sen ensimmäisen tilikauden jälkeen joku 5-6 työntekijää. Meillä on sellainen lähtökohta, että kun nytkin kun 90 henkiä on töissä, niin meillä on hyvin hankalaa että johtaa sitä tekemistä, jos me jouduttaisiin niin johtamaan semmoista työmotivaatiota ja tämmöisiä asioita. Vaan kyllä se työmotivaatio pitää syntyä sieltä kavereista ja ne miettii joka aamu, että miten ne saa tästä päivästä onnistuneen. Että sieltä henkilöstöstä se kumpuaa mun mielestä isoin tavallaan meidän etu ja arvo kilpailukentässä. Ja tuotteet aika pitkälti on samanlaisia kaikilla ja niin kuin, niissä me ei sitä kilpailuetua pystytä saamaan, mutta se on se organisaatio, se porukka. Se tekee sen edun. Mutta sitten on yksi se, että meillä on periaatteessa markkinoiden tehokkain asennuskonsepti. Eli tavallaan me pystytään saamaan just sillä, että meillä on motivoitunut porukka ja meillä on sellainen ideologia, että pienellä porukalla saataisiin mahdollisimman paljon aikaa. Ja hirveän tarkkaa suunnitellaan joka työmaa, että minkälaisella nosturilla, minkälainen työturvallisuus sinne käy. Ja tavallaan ne asentajatkin on mukana sen suunnittelussa, eli ne tavallaan niin osallistettu ne, että ne pystyy hyvissä ajoin näkemään sen seuraavan kohteen. Ja ne monesti laittaakin sieltä jo kysymyksiä etukäteen, että onko tuota huomioitu, miten tuo on tehty. Ja me uskotaan siihen, että semmoinen niin avoimuus ja hyvä suunnittelu ja tavallaan se koko tuotanto on ohjautunut siihen, että se palvelee sitä asennusta, että se asentaja pystyy suoriutumaan sitä tehtävästä mahdollisimman tehokkaasti. Ykköstimantti on se meidän henkilöstö ja sitten on ne prosessit, mitkä siellä taustalla niin pyrii tehokkaasti, mutta se, että töitä täällä kuitenkin tehdään tosissaan. Että rento ilmapiiri, mutta työt hoidetaan hyvin ja muuta, niin se on niin kuin se meidän kulmakivi.